me tehdään Creeper. Creeper on Minecraft mob. Tässä teidän edessä on tällainen paperi. Tästä pitää eka leikata nämä palaset. Tätä ei pidä leikata, tämä on vaan joku juttu. Eli sitten pitää leikata nämä. Nyt me leikattiin nämä palaset. Sitten meidän pitää leikata nämä valkoiset jutut pois, niin kuin näin. Nyt me leikattiin nämä. Ja nytten pitää nämä valkoiset jutut kääntää takaperiin. Ja sitten tosi varovasti. Noin. Me käännettiin tää tähän niinku. Niin. Tämän piti näyttää tältä. Niin nämä sivut myös pitää niinku kääntää vähän sen. Näin. Niin. Ja sitten nämä niinku on niinku näin käännetyt. Ja sitten, no niin, sit otetaan liima, toivottavasti tällainen. Sitten avataan ja nytten, kun mulla on nämä jutut, niin pitää liimalla vähän laittaa tänne liimaa, niin. Sitten näin laittaa liiman ja kiinnittää tämän ja kiinnittää ja odottaa 5 sekkaa ihan niin kuin. Ja sitten kaikki reunat samalla ja nämä pienetkin. Nyt minä liimasin nämä kaikki palaset ja kaikki. Ja näistä tuli jalkoja ja pää ja se vatsa tai mikä se on. Ja nyt me liimataan nämä kiinni. Siis tässä avataan liima. No niin, ja nyt tässä on tämä vatsa tai mikä se onkin. Niin, pitää nyt liimata tämä liimalla, näin. No niin, nyt tässä alla on liimaa ja tässä nyt me laitetaan nämä jalat niin kuin näin kiinni ja sitten näin. Ja sit pidetään tämä tässä. Ja sitten kun se liimautuu, pitää laittaa tänne liimaa myös. Ja liimata tämä tänne. Noin. Nyt meillä on tällainen creeper. Se on tehty ihan helposti.